Helsinkiin asti. Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli ilokaasulla. Ojutkangas. Eikä kiesi sinä käännä päitä huoltiksella. Ei hätää. Tilaa uudet korisarjat. Meiltä. Alisatu on. Ajaa edestään takaa. Kujaa laatua. Lasikuidusta. On avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli ilokaasulla. Ojutkangas. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Haista vittu! Sovittaja Erkki Arvas Okkanen palveluksessanne 40 vuoden kokemuksen. Tiukkat kädet ja raaka työ. Erkki Arvas oikeuden työ. Siltikö viivolle kuin tikkusaltaan? Ei hätää. Meiltä teoimen suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakalasari. Peltipakosarja. Teovaimennin. Alisalkoy. Ajaa edestä ja takaa. Hilitseekö niskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt! 200 vuotin supparisarja. Tarjouksessa vain 65. Kato, oli sillä ratin takana joku taape. Me katsottiin, että joku Ritari S:n auto sieltä tulee, kun ei edes päälakea näkynyt ratin takaa. Normaalisti nappaisin näistä rikkeistä jo ajokortin pois, mutta kun on perstasku täynnä jo pois otettuja kortteja, niin... Älä! Alivieskan ukokontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaisesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 24 Perkele! Vittujen vittu! TV:stä tuttu kaunis ja rohkea jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamohko ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Itsekin tykkää. Lisää elinvoimaa ja vahvaa tuotantoa. Exotinko nimenainen tiivistä parantaa. Saadaan kaikista hyvin varusteltua autoista. Vitu dormi! Vitu Jumalauta! Mitä helvettiä? Hyvän fiiliksen! Ralliratti 349, lisämittari 299, seosmittari 549. Ajaa edestä ja takaa. Vittujen vittu! TV:stä tuttu kaunis ja rohkea jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamohko ja cheesecake Saatana! tyyliin. Fantastisen hyvää. Itsekin tykkää. Tätä kilkaa et voi jättää läpi. Nivala Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-typö Kiisiluu käpytä. Lämmittelen aineiston omaa puolta rauhassa. Varaa nopeasti omallisuuden numero 0700 5234 523. Tuiskulassa lähtee. Saatana!
25. Avistautuko Oy? Ajaa edestä ja takaa. TV-stä kauniita roskeet jäätelö nyt kaupoissa. Makuina